Moi, mä oon Tung. Mä oon Jari ja tässä on Miikka. Meidän treeni on taistorata. Tung lähtee tekemään rataa ja me Miikan kanssa jäähän hiomaan teknisiä asioita. Kädet lattiaan kiinni ja sivulta päin katsottuna lantiossa taitto, hartiakulma suorana. Ranne, olkapää, lantio samalla linjalla. Nostetaan lantio ylös, napa kohti kattoon suoraan ja lähdetään työntämään hartiolla ja käsillä vartaloa eteenpäin. Rekistä otetaan apinaote. Sen jälkeen vasen jalka astutaan rekin yli ponnistusasentoon, eli tällä jalalla ponnistetaan ja oikea heitetään voimakkaasti varpaat edellä tangon yli ja kädet pidät tiukasti koukussa, niitä pitää jännittää, että ne ei saa päästä suoraksi ja lantio kiinni tankoon.